länsimaisessa kulttuurissa pahan tekeminen heijastetaan yliinhimilliseen, kenties jopa epäinhimilliseen moraaliin. Esimerkiksi kristinuskossa oikeudenmukaisuus on viileä transcendenttivoima, jota aidosti ilmentämään kykenee vain yksi entiteetti, Jumala. Ihmiset ovat hyviä vain siinä, missä onnistuvat noudattamaan Jumalan tahtoa. Tässä oikeudenmukaisuusnäkökulmassa korostuu se, että paha on pahan teko Jumalan tahtoa vastaan, ja näin ollen anteeksi ei tarvitsisi pyytää edes uhreilta. Armon saa pyytämällä anteeksi Jumalalta. Rikoksen uhreilta ei sen sijaan tarvitse saada minkäänlaista anteeksiantoa. Tämä aikaansaa pahaa verta monessa. Monen inhimillisiä tunteita loukkaa se, että kaunalle ei saada kompensaatiota. Näin tunteita saattaa loukata esimerkiksi se, miten moninkertainen murhaaja ja rikollisjärjestön perustaja kertoo tehneensä parannuksen ja joka sitten hyväksytään mallikelpoiseksi ihmiseksi moraalisesti itseään ylempinä pitävien kristittyjen parissa. Moni ihminen on kokenut pahaa elämässään ja heillä on tähän liittyen kaunoja. Ja tässä kaunaisuudessa kuvaavaa on se, että jos voisi lähettää jonkun ihmisen suoraan helvettiin, ilman että tällä ihmisellä olisi mahdollisuutta minkäänlaiseen armon saamiseen, moni kuittaisi rangaistuksen välittömästi. Ainakin minä käyttäisin tilaisuutta hyväkseni välittömästi. Pitiful shadow lost in the darkness, bringing torment and pain to others. Oh damned soul wallowing in your sin. Perhaps it is time to die. Hellgirl on manga-sarja, josta on tehty myös anime. Sen keskiössä on konsepti, ja tämä konsepti on sitten personifioitu. Menetelmä on uskonnoista tuttu ja usein sovellettu, ja usein näihin liittyy ajatus siitä, että ilman teologiaa et ymmärrä näitä konsepteja. Kuitenkin usein asia on pikemminkin niin, että tämä konsepti nojaa yleisinhimillisiin tunteisiin, ja tätä kautta ymmärtäminen ei vaadi länsimaisen tai itämaisen ajattelun osaamista. Hellgirlin kohdalla voidaan sanoa jopa niin, että se on sekä itämaisen että länsimaisen ajattelun mukaan kerettiläinen. Se on silti melko helppo ymmärtää, koska se vetoaa tunteisiin ja jopa lietsoo niitä. Hellgirlin keskuskonsepti on kauna. Yksinkertaisimmillaan sen ytimessä on hyvin yksinkertainen ja banaali sosiaaliporno, jossa ensin kauhistellaan ihmiskunnan yksilöiden kauheudella ja sitten he kumoidaan, kuinka paha saa palkkansa. Sabluuna on tuttu jo syntiä ja rangaistusta korostavista kristillisistä kertomuksista. Ja myönnän kuitenkin, että tämä konsepti tälläkin tasolla vetoaa kaikista eläimellisimpään puoleen itsestäni, ja ymmärränkin tämän sabluunan mahdin. Hellgirl on kuitenkin hieman enemmän. Hellgirlin koko tämä taustakonsepti on siinä, että väärää kokenut ihminen voi kirjoittaa kaunan kohteen nimen ja tehdä sopimuksen tämmöisen AI-nimisen yliluonnollisen entiteetin kanssa. Ja tämä pikkutytön muoto on personifioitu koston jumalatar sitten ajaa välittömästi sopimuksen alkamisesta tämän kirotun kohteen helvettiin ikuisiksi ajoiksi. Tässä on sitten tietysti mukana pieni catch. Kirouksen antaja joutuu helvettiin. Ei tosin heti. Hän saa elää ensin elämänsä normaalisti, mutta hänet on kuitenkin merkitty hengellisesti että konkreettisesti. Ja kuoltuaan myös hän itse joutuu helvettiin. Mangan aluksi tämä sabluuna on tosi yksinkertainen, eli ensin kuvataan paha teko, sitten tämä vääryyttä kokenut yksilö tai joku, joka kokee syviä tunteita jonkun toisen puolesta, saa ilmestyksen AI:lta ja sitten saa kuulla tätä kautta tästä sivusta. Sitten hän kirjoittaa sen nimen ja sitten hän saa kuulla nämä sopimusehdot ja sitten hän suostuu niihin ja kosto tulee käytäntöön ja loppukohtaus on sitten se, miten pahan tekijä kohtaa tapahtumia, jotka sisältää oleellisesti sen pahan teon, minkä takia hän on sitten sinne helvettiin itse kirottu. Esimerkiksi eläimiä rääkännyt eläinlääkäri joutuu eläimien vangitsemiksi ja kiusaamiksi ja leikkelemiksi ja raatelemaksi ikuiseksi ajaksi. Sarjan edetessä tähän sitten tietysti tulee mutkistuksia, eli AI ilmestyy yhä vähemmän suoraan ihmisille, sen sijaan he kuulee tästä sivustosta jotain muuta kautta. Tämä sopii tietysti siihen ajatukseen, että tämä sivuston maine kasvaa, niin sitä ei tarvitse enää itse mainostaa samalla tavalla. Toisaalta tässä kasvaa myös erehyksen mahdollisuus, ja tässä alkupuolella tämä AI-ilmestyksenä on ikään kuin antanut tällaisen metafyysisen oikeutuksen siitä, että tämä kauna kohdistuu oikeaan ihmiseen, eikä vaikka johonkin lavastettuun tyyppi. Tämä ei kuitenkaan kauhean syvällisesti käsitellä tässä sarjassa, mutta mä itse olen aina tämmöinen
erehtymisen pelkoinen. Ja tähän sitten myöskin tulee mukaan tämmöinen uusi välivaihe tässä sarjan edessä. Eli tähän astuu semmoinen, että kun sä kirjoitat sen nimen sinne sivustolle, niin sä saatkin semmoisen olkiukon, joka sitten saadaan siinä, kun kerrotaan nämä kirouksen ehdot. Että tähän ei sulle tarvitsekaan suostua heti tähän sopimukseen, vaan mukaan tulee tämmöinen nukke, jonka voisit aktualisoida myöhemmin. Ja tätä kautta mukaan tulee sitten tämmöinen vaihe, jossa tämä ihminen ikään kuin painii sen kanssa, että vetääkö hän sen narun irti siitä nukesta ja aktualisoi sen kirouksen vaiko eikö. Sitten lisäksi tässä myöhemmin sitten paljastuu myöskin, että tässä on lisäehtoja tässä narun vetämisessä. Että esimerkiksi ei riitä se, että sä oot oikeudenmukaisuuden tuntoinen ja koet, että joku ansaitsee rangaistuksen ja oot itse valmis uhrautumaan. Sillä vetäjällä täytyy olla konkreettinen ja aito kauna siihen kirottuna, että se kirous toimisi. Eli kysymys ei ole pelkästään tämmöisestä kylmästä oikeudenmukaisuudesta, vaan siinä täytyy olla semmoinen oikea kauna, että se kirous sitten toimii. Tämä vahvistaa sitten sarjan sabluunan semmoiseen muotoon, mitä se toistaa, etenkin tässä animessa, myöskin siinä mangassa. Ensin ihminen tai joku ihmisen läheinen kokee vääryyksiä, ja sitten tämä vääryyttä tunteva kuulee tästä sivustosta, sitten hän ottaa yhteyttä tähän sivustoon tai tähän AI:hen, sitten tämä helvetyttö kertoo ehdot ja antaa sitten tämän nuken, alleviivaa sitä, että kostajakin joutuu helvettiin, sitten kostava ihminen epäröi ja yrittää elää elämää, mutta sitten tämä tilanne jotenkin eskaloituu, ja sitten se väärintekijä joutuu helvettiin tavalla, joka kuvataan. Sitten on loppu, joka on tyynnyttävä, mutta muistuttaa, että elämän päätteeksi joudutaan helvettiin itsekin, mutta tätä ei sitten näytetä, tätä kostajan helvettikokemusta. Someday, on the day my life finally comes to an end, I'll have to face the consequences of what I did. Tässä sarjassa alleviivaavaa on se, että nämä kostot on henkilökohtaisia. Kirotut ei itse asiassa ole useinkaan erityisen pahoja ihmisiä. Eli Hellgirl ei standardinomaisesti hoida murhaajia, pedofiileja ja pedofiilimurhaajia. Sillä rikoksen ultimaattinen kauheus ei ole tässä yhtä relevanttia kuin se uhrin kokemus. Tällä alleviivataan sitä, että kauna on uhrin henkilökohtainen kokemus, joka tuntuu oikeudelta. Ja tämä sarja kyseenalaistaa sitä, että näiden välillä olisi kauhean syvää yhteyttä. Eli tämä kostokonsepti eroaa aika vahvasti ulkopuolelta tulevalle tällaiselta viileän oikeudenmukaisuuden teemoista. Tätä kautta Hellgirl, vaikka se muistuttaa tosi paljon pinnallisesti Death Notea, on kuitenkin sävyltään hirmu erilainen. Eli jos Death Note käsittelee oikeudenmukaisuutta tämmöisestä viileästä ihmisen ulkopuolisesta näkökulmasta, jossa puhutaan oikeudenmukaisuudesta ja rankaisemisesta ilman, että sille rankaisijalle koittaa yhtään mitään, niin Death Note käsittelee nimenomaan sitä, miten oikeudenmukaisuus ei ole sitten välttämättä sama asia kuin kauna. Hellgirl käsittelee tätä kautta tunteita, kostoa, kompensaatiota ja muuta vastaavaa semmoista janoamista. Hellgirlin kohdalla tämä helvettiin rankaseminen herättääkin kysymyksiä siitä, että onko tämmöinen rangaistus todella sen arvosta. Maanpäällinen elämä voi toki olla helvettiä sinällään, mutta jos tietää helvetin olevan olemassa, voisi ajatella, että maanpäällinen elämä on lyhyt ja se ei kestä lyhytaikaista helvettiä maan päällä ilman, että vaatii kostoa kokemuksilleen, niin miten sitä voi sitten kestää ikuisuuden. Mutta koska ihmiset on lyhytjänteisiä olentoja, voi tämä koston nautinto ja siitä seurannut lyhytaikainen hyvä tuntua kivalta. Ja jos ihminen suostuu siihen, että itse joutuu helvettiin, niin tietääkö hän todella sen, että mihin hän suostuu. Vaikka tämä suostumusta aina erikseen vaaditaankin, niin se ylittää kuitenkin sitoutujan kokemusmaailman niin syvästi, että on paha sanoa, että ymmärtääkö tämä kiroukseen suostuva, mihin on tullut suostuneeksi. Toisaalta monet rikokset ja rangaistukset tässä sarjassa tuntuu omituisilta, jopa pikkumaisilta. Helvettiin voidaan tuomita esimerkiksi ihminen, joka estää opinnoissa edistymisen ja ajaa varastelemaan kaupasta. Toki ikävä teko, mutta on paha nähdä, että onko tässä edes tämä rikoksen tekijä, semmoinen parantumaton väärintekijä, joka ansaitsisi helvettiin joutumista, saati sitten se, että tämä uhri joutuisi siinä kanssa. Tämä on toki jossain määrin ymmärrettävämpää, kun muistetaan, että Japanin kulttuuri eroaa meidän kulttuurista aika paljon, ja tämmöiset kouluasiat on kaikkea muuta kuin mitättömiä siellä. Tämä kuitenkin alleviivaa sitä, että henkilökohtainen kokemus ja kauna voi olla kovia, mutta ne on kuitenkin subjektiivisia ja kulttuurisidonnaisia. Sen sanoen, nämä oikeudenmukaisuudet ja kaunaisuudet voi erota kulttuurista toiseen mennessä ja yksilöstä toiseen mennessä tosi ankarasti. Se, joka ei enää sitten se, että mitä sä teet, vaan kelle sä sen teet.
Hellgirl mittaa kaunan tuntemusta, ei oikeudenmukaisuutta tai semmoista yleistä reiluutta, missä kaikkia kohdellaan samalla tavalla samoista teoista. Kostonhimon voi saavuttaa pikkumaisuudelle ja kyvyttömyydelle. Jos olet joustamaton ja pikkumainen, niin sitten kostonhimo voi olla hyvinkin aitoa. Onkin tavallaan jännä, että vaikka Hellgirl on tämmöinen periaatteessa kostofantasiointi ja kostofantasioinnin vuoksi, niin se kuitenkin on sitä vaan pintatasolla. Koko idea onkin itse asiassa se, että koston annetaan onnistua täydellisesti ja sitten katsotaan, mitä siitä seuraa. Ja sitten kysymys onkin siitä, että tämä ei ole sen uhrauksen arvoinen, vaikka tämä kosto toimiikin just niin kuin tuntuu kivalta. Sarja onkin itse asiassa länsimaisen silmään hämmentävänkin anti-individualistinen ja sen perusopetus ei olekaan se, että on kivaa kostaa ja että on kivaa, kun oikeus toteutuu, kun ei voi tehdä pahaa ilman, että siitä saa rangaistuksen. Sen sijaan se korostaakin, että sun täytyisi hyväksyä kohtalo. Ajatella, että helvetin olemassaolo rankaisee pahantekijöitä ennen pitkään joka tapauksessa, ja että sun pitäisikin yrittää elää sun oma elämäsi hyvin siten, että hyväksyt paikkasi ja roolisi yhteiskunnassa sellaisena, kun se on mahdollista ja sinulle suodaan. Vaikka pahan teko olisikin tuhonnut sun tulevaisuuden ja hyvän elämän mahdollisuudet, vaikka yliopistoon pääsyn estämällä, peräti niin, että et pääse yliopiston japanilaisessa yhteiskunnassa. Niin siitä huolimatta sun täytyisi vaan antaa tämän pahan valua sun ylitse ja ajatella sitten, että jatkat siitä huolimatta elämääsi. Ja että kosto on individuaalia ja ylpeyttä, ja kostonhimon ainoa pitkäjänteinen ero on se, että päädyt helvettiin lopuksi itse. Hellgirl on tätä kautta painotuksiltaan tosi japanilainen sarja ja semmoinen, että se on vieras jopa tällaista armeliaisuutta muuton korostavalle kristilliselle kulttuurille. Länsimaisessa kulttuurissa pelastus on sentään henkilökohtainen, mistä aina korostetaan sitä henkilökohtaista ratkaisua joka välissä. Tämä oli hirveän kollektiivinen tämän Hellgirlin perushenki. Toki sitten meillä länsimaissakin on ajateltu, että oikeudenmukaisuus on kylmä ja yliinhimillinen asia ja rankaisu on Jumalan asia ja uhrin pitäisi olla armeijas, jotta on hyvä uhri. Että siinä mielessä Hellgirlin opetus on hyvin samanlainen paikoitellen kuin mitä kristillisessäkin puolessa tulee opittua. Itseni toki viehättää Hellgirlin tämä mad-henkinen toteutus, eli Mutual Assured Destruction. Molemmin puolen tuho on mulle itselleni semmoinen konsepti, että mä käytän sitä myöskin tosielämässä, että mä tykkään ajaa ihmisiä siihen tilanteeseen. Että niin. Ja molemman puolinen tuho on kätevää ajatella, jos sulla ei ole kostajana mitään menetettävää tai sulla on huomattavasti vähemmän menetettävää kuin vastapuolella. Toisaalta, jos ei välitä itsestään tai arvosta itseään yksilönä kovin suuresti, niin Mutual Assured Destruction on oikein kelpo strategia. Ja musta kristinuskon kylmentämä kulttuurimme ja sen omituinen moraalintaju voisi itse asiassa ihan oikeasti parantua annoksesta uhriin samastumista. Ja jos valtauskontomme jäsenet saattaisivat olla parempia, jos uskomusjärjestelmään olisi koodattu se, että uhri voisi manata tekijälle jonkun tämmöisen mad-henkisen kohtalon helvettiin. Silloin tekojen hyvittäminen ja uhrin parempi kohtelu alleviivautuisi paremmin kuin nykyään, jolloin anteeksiantoon joko ei liity rangaistusta, tai jos siihen liittyy, ne uhraukset on joko olemattomia, tai ne kohdistetaan jollekin jumalalle, vähän niin kuin katolisen kirkon anteeksi pyyntörituaalirukoukset, jotka kohdistetaan jumalalle eikä uhrille, tavalla jossa edes se rippipappi, jolle kerrotaan siitä katumuksesta, niin jopa se rippipappi ei ole se uhri. Tekijän ei tarvitse ilmaista uhrille katumustaan, saati korvata tekojaan. Ja tämä on mielestäni jossain määrin vääristynyttä ja jopa hyvin perversiä. Kuitenkin Hellgirl on tärkeä muistutus siitä, että kaunaisuus ei vie pitkälle. Tässä mielessä Hellgirl nostaa esiin jopa hyvin ateistisia argumentteja maailmasta. Kenties lähimmäksi Hellgirlin maailmaa osuukin Friedrich Nietzsche. Ja Friedrich Nietzsche kuvasi sitä, miten kaunaisuus, resentiment, on ongelmana kristinuskossa, eli Nietzsche mukaan resentiment, eli kaunaisuus, oli semmoista, että se näkyi vahvasti erityisesti helvettikuvastoissa ja vastaavissa, että niissä ihmiset rypivät alhaisimmissa piirteissään kykenemättä jalostamaan, sublimoimaan niitä, niin että niistä tulisi jotain hienoa ja ylevää. Nietzschelle yli-ihminen on vapaa kaunaisuudesta, sillä hänelle kaunaisuus on pahempaa kuin se, että se olisi pelkkää pahuutta, se on banaalia ja alhasta. Banaalille ihmisille oikeus on kuviteltu koston aktuaalisuus, jossa väärintekijä päihitetään ja kukistetaan. Tässä mielessä Nietzschen malli opettaakin tavallaan samaa kuin Hellgirl ja jopa kristinusko. Eli pahantekijän tekoihin ei pidä jäädä roikkumaan, koska se loppupeleissä haittaa yksilön itsensä itse toteutusta ja onnellisuutta.
Itse en tosin silti yllä ylevyyteen tai armeliaisuuteen, vaikka tämän konseptin ymmärränkin. Minulle itselleni käytännössä maistuu kunnon annos monemmin puolista täystuhoa aamiaiseksi. Kannatan ajatusta, jossa rangaistukset olisivat nykyyhteiskuntaa huomattavasti voimakkaammin uhrien määritettävissä. He on tavallaan oikeita ihmisiä mittaamaan sen kompensaation arvoa. Tässä mielessäni itseäni ahdistaakin sekä kristinusko että ateismi, sillä ateismi lupaa, että ihmiset pääsevät tekosistaan ilman seurauksia, jos eivät jää kiinni. Ja kristinuskon armo ja pelastus tarkoittavat sitä, että ihmiset pääsevät tekosistaan ilman seurauksia, vaikka jäisivätkin kiinni.